No niin, Vitinakka, alustan sinun rääkkimistä, kuinka se mulle mitäkin vastaa. Luen luuletussa Räntormilla, mä pyhäntäisin oma lapsipolvekotulle. Minun juuret on siellä, kun mä syntisin. Minun juuret on siellä, kun mä kyntisin. Kuit ei ole se, mulla siellä ei paikka ei kotu, mulla allesta enää ei kynnitutratu. Tuoks on tehty mun sinnikotu, ei kivikkeestä alle siellä jäätut. Pylluks on kynttut mun kotupaikka, umbro ja ratatelle kasvama jäätut. Niin mä räntän vyöraita ratuja teitä, oitsin pitevät paikkaa ja te saa, kui teilu on julma, pole kusagil neid, leia ma iialgi kodupesaan. Ränduriks tehti mind lapseeas, ainult mälestus kõigest veel püsib peas. Läbi uduloori näen oma lapse kodu, kus jooksin ringi oma kõnnitud radu.